parit sadat. Debyytti FC Lahdessa Veikkausliigassa ja heti heilahti maaliin. Milkä fiilis? Ihan loistavat. Siis, mä sanoin mun friendille, että jos mä pääsin kentälle, niin mä tein maali. Niin sit tuli sieltä. Mitä sanoisit siitä maalista? Komea pusku. No, se tuli hyvin siihen. Sitten mä katsoin, että Vesko oli vähän sivulla ja pisti pallo sisään. Kunkulta loisto tarjoulu takatolpalle. No mennään 4-0 voittoa. Se oli ensimmäinen voitto nyt Lahdelle Veikkausliigassa tällä kaudella. Miltä se maistuu? No, loistavaa, kun me oltiin koko ajan niin kuin joholla. Sitten se meni silleen, että vastustaja pääsi niin kuin tekemään maaleja. Nyt päästiin kerrankin voittaa kunnolla. Mitä Kuhnurin lauma teki tänään paremmin kuin aikaisemmin liigassa tällä kaudella? Enemmän maaleja. Pikkasen näytti pallo pomppivan tuossa kentällä, mutta Joo. Se ei tainnut kovinkaan paljon haittaa ainakaan tulokstaulullisesti. Ei se haittanut kyllä. Mutta kyllä se kenttä olisi voinut olla parempikin. No, yleensä debutantille keksitään jotain kivaa tuolla ja ilmeisesti joudut leivota hommiin. Mitä siitä ajattelet? Pitää ostaa 2 kakkumita. Debutista ja ensimmäistä liigamaalista. Joo. Mitä sä ajattelit tehdä? No. Pidä juhlat. Mitä juhlat?